Hellurei ja hellä tunteet ihmiset. Tällä kertaa ollaan vähän erikoisemman videon parissa, mitä multa on totuttu näkemään. Ja tää on tosiaan sellainen video, mikä mun on pitänyt tehdä jo pitemmän aikaa. Ja tää on periaatteessa sponsoroitu video, vaikka mä olisin tehnyt tän videon ilman, että mä oon sponsoroitu. Eli mä oon saanut yhden skinin, mitä mä tuun treidaa tänne sivustolle. Eli mun on pitänyt pitemmän aikaa näyttää teille tää, että miten tää toimii. Tosi moni on tullut kyselemään mulle, että mistä tää mun karambitti on tullut ja niin poispäin. Kaikki kyselee, mistä sä oot ton puukon saanut, ja sit mä oon aina joutunut kaikille selittää, että mistä mä oon saanut, että mä oon treidannut sen tämmöisellä sivustolla. Joten mä ajattelin, että olisi aika tehdä se video, mitä ollaan suunniteltu tässä jo vähän pitemmän aikaa. Eli tämän videon ideana on pikkasen näyttää teille, että kuinka tämä treidihomma toimii. Ja tosiaan 50k tilaajia meni rikki, joten giveawayta on luvassa tässä videossa. Ja me tosiaan treidataan täältä joku puukko, mikä me sitten giveawayataan teille. Tää lähdetään kattoo, että miten tää homma toimii. Eli tässä tosiaan vaihdellaan bottien kanssa sitten näitä itemeitä, eli ei voi tulla skämmätyksi. Mulla on tosi paljon tämmösiä low level itemeitä, mistä mä haluan päästä eroon, joten mä tuun aina treidisivustoihin vaihtamaan näitä itemeitä, kun mä haluan päästä eroon. Eli saadaan sitten vähän parempia itemejä näitten huonojen tilalle. Ja tää säästää tosi paljon aikaa, ei tarvi alkaa myymään tai mitään, tai ei tarvi mennä sitten johonkin longeen odottaa, että sä pääsisit treidailemaan jonkun muun kanssa jotain skiniä, mitä sä oot himoinut pitkään. Täältä sä saat sen tosi nopeasti. Sellainen lisäys vielä, että nämä sivustot ei huoli kaikkia sun skinejä niin kuin näette tuolta munkin inventorista, että jotkut on unstable, eli niiden hinta vaihtelee liikaa, tai sitten niillä on sitä kyseistä itemiä liikaa, niin ne ei halua sitä, tai sitten niiden arvo on niin pieni, että niiden ei kannata ottaa niitä. Ja tässä keskeltä näette sitten tämmöisiä perushintoja, mitä ne maksaa noista, ja jos te laitatte CSGO Swapin teidän nimeen, niin kuin minä oon laittanut, niin te saatte sitten 2% enemmän arvoa teidän itemeillenne. Puukoista ja avaimista ne maksaa ihan hyvän hinnan, että mä voisin vielä periaatteessa näyttää teille yhden kikan, minkä te voisitte tehdä, jos te haluatte saada paljon profiittia. Nyt alkaa olemaan valuet pikkasen kohillaan, eli me treidataan tää tästä näin ja sen jälkeen sitten käydään hyväksymässä tämä, tehdään mobiilivarmennus ja kaikki muut vielä ja täytyy toivoa, että noi itemit vielä loistualla nytte. Eli ei mennyt sitten liikaa aikaa, että joku muu on jo ryövänyt noin skinit tuolta. Sieltä tulee treidi, käydään tsekkaa puhelimesta, hyväksytään se ja varmistetaan sitten täältä. Kohta pitäisi inventorissa olla tavarat, kun saatiin hyväksyttyä tuosta. Yes. Siinä on nyt meidän uudet itemit. Kaila, Reko, Shadow Daggers ja Cutknife Marble Fade. Tässä on tosiaan teille nyt puukko giveawayhin 50 000 tilaajan kunniaksi. Mä yritän jakaa aina teille päin, jos mä saan vähänkin jotain sponsoroitua sisältöä. Ja täytyy sanoa, että kaikki sponsorointu juttu, mikä mä sain, niin meni näihin puukkoihin. Että täytyy toivoa, että tykkää sitten tästä, koska melkein joka ikinen pennonen lähtee teille. Muistakaahan tilata, kommentoida ja tykätä, jos haluatte nähdä lisää puukko giveawayt jatkossa. Sellaisia nimittäin saattaisi olla lisää luvassa.